Tämä narun pätkä on ollut Lexin lempilelu ja varmaan kuukauden päivät. Niin. Välillä löydetään pienistä asioista suuria iloja. Vai mitä, Lexi? Just näin. Tässä videossa ei ole kyllä mitään varsinaista suunnitelmaa tai muutenkaan hirveästi järkeä, mutta mä ajattelin, että kuvataan silti jotain tänään. Mä itse asiassa tällä hetkellä, no joo, mä heräsin tänään tosi myöhään. Mä heräsin 11.30. Et mä en muista, milloin mä olisin viimeksi niin myöhään herännyt. Mä yritän tässä samalla pitää kamera paikallaan, kun mä ajan autoa. Siis jotenkin nyt iltaisin on tehnyt mieli, kun on katsottu telkkariin, niin tehnyt mieli vaan niin kuin jäädä nukkuun siihen sohvalle, kun on niin mukava sohva. Niin eilen sitten mä otin tyynyn ja peiton siihen sohvalle ja nukuin siinä. Ja, mä heräsin 11.30. Mä oon tosiaan lomalla tällä hetkellä, niin saunaks nukkuu pitkään, mutta ilmeisesti oli hyvä nukkua, kun niin myöhään vasta heräsin. Ja sit mä tosiaan söin aamiaisen, keittelin kahvit, kävin suihkussa. Ja nyt mä lähdin liikenteeseen, mä oon menossa Petrillä käymään. Mä käyn hakemaan sieltä pari pesutarviketta, mitä mulle itellä oo. Ja sen lisäksi Petrillä on mulle joululahja, mitä se ei vielä antanut. Mulla on itseasiassa myöskin Petrille joululahja tuossa mukana, niin annetaan se Petrille. Käydään tosiaan nopeasti Petrillä vähän Petriä moikkaamassa ja haetaan lahjat ja niin edelleen. Niin kuin näette, niin mä ajan tämmöstä Subaru tällä hetkellä. Tää on Subaru Legacy. Mä katsoin, jos mä pysähdyn tässä matka-aikana johonkin tuohon tien sivuun, niin mä voin vähän tätä autoa kuvata ulkoa ja vähän kertoa, mikä auto tää on, mistä tää on tullut. Mut no, mä palaan tähän autoon vielä tän videon aikana, mut joo, mitäs muuta? Niin, ei kai tässä mitään. Niin kuin sanoin, niin on tosiaan talvin lomalla tällä hetkellä. Että tässä on vielä jokunen päivä lomaa jäljellä. Niin silleen hyvä, että on vähän kerennyt levähtäänkin ja ei ole tarvinnut aikaisin nousta. Ja on kerennyt pitkästä aikaa oikeasti nukkuun kunnolla. Niin ja täällä autossa, niin kuin huomaatte, niin täällä on aika paljon tavaraa tällä hetkellä. Täällä on 3 mattoa. Me oltiin hirveä määrä, oliko yhteensä 7 mattoa tilattu tuonne uuteen asuntoon, kun piti sovittaa, että mikä matto sinne parhaiten sopii. Löydettiin tosiaan yksi ihan ok matto, mikä pidetään, ja loput pitäisi palauttaa, niin ne on täällä autossa nyt. Tai no kaikki loput, että täällä on 3 mattoa mun mielestä tällä hetkellä. Niin nää pitäisi sitten palautella vielä postia takaisin. Että tämmöstä tänään. Vähän random video, mutta kuvaillaan nyt ihan huvin vuoksi, kun tässä hirveästi muutakaan. No okei, sanotaan näin, mä oon palkkatöistä lomilla, niin kyllähän sitä nyt muutakin tekemistä on toki kuin palkkatyöt. Et muun muassa tää YouTube ja sitten pari muuta hommaa, niin kyllä tässä tekemistä riittää, mutta vähän tämmönen rennompi päivä, niin kuvaillaan nyt
katsojien iloksi. Katsojat on oikeastaan monesti kommentoinutkin tämmöt, että vähän ehkä random videot on ihan jees, niin tehdään tämmönen. Mä luulisin, että tää tulee olemaan tämän vuoden viimeinen video. Mulla tosi paljon, yllättävän paljon, vaikka onkin autoaiheinen kanava, niin on kysytty kämpästä niinku update-video. Me vietettiin itse asiassa jouluaatto perheen kanssa niin meidän asunnolla. Ja mitähän me edellisyönä niin kuin 3 asti yöllä laitettiin kämppää kuntoon ja herättiin aamulla 8 jatkamaan, että saatiin asunto niin kuin jonkinmoiseen kuntoon, että sinne kehtaa vieraita ottaa. Niin asunto on tosiaan nyt ihan ok kunnossa, ei ole todellakaan niin kuin valmis vielä. Et jotain pikkujuttuja sieltä puuttuu. Mutta se on nyt siinä kunnossa, että voisi tehdä semmoinen update-video tosiaan siitä asunnosta. Eli semmoinen tulee pian, mä kuvaan sen varmaan nyt tuossa lomapäivien aikana. Mutta mä luulen, että tää video tulee olemaan vika video tänä vuonna. Mutta sitten niin heti tammikuussa niin mä voisin julkaista kämpästä update-video. Eli se tulee pian ja mun piti tehdä se tämän vuoden puolelle. Ja musta tuntuu, että mä en jaksa, vaikka mä sen kuvaankin tässä loma-aikana, niin mä en jaksa välttämättä sitä enää sitten lähteä editoimaan. Mun pitää tänään vielä, kun mä Petrillä käyn, mä en tiedä pitäisikö mun käydä parturissa, alkaa olemaan letti aika törkeän näköinen. Ehkä mä, jos mä jaksan, niin mä käyn parturissa vielä. Sitten täällä ei ole kauheasti pakkasta nyt. Mä voisin käydä myös katsoa Porschea, mikä on parkkihallissa. Talvisäilössä mä käyn aina välillä sitä, silloin kun ei ole hirveän kylmä, niin käynnistämässä ja käyttämässä lämpimäksi. Sitten mä ajan siellä hallissa vähän ees taas. Tavallaan se auto ei seisoisi niin pitkään paikalla, niin saattaa olla, että mä käyn ehkä vielä tämän jälkeen niin possuu katsomassa. Ehkä mä käyn parturissa, jos mä jaksan. Ja näin. Moi. Terve. Ootsä kahvi? Terve. Kahvia vai? Niin. Pitäisikö ottaa yksi kuppi? Joo. Nää on yhtä sekaisin kuin aina ennenkin. Ja täällä on meidän joululahjat vai? Kyllä. Mhm. Aijaa ostaa mulle taas uuden auton. Aina. Kiitos. Näkyykö meidän kamerassa? Mä itse asiassa tiesin jo mitä nää on, koska Petri laittoi mulle eilen kuvat näistä. Mutta sitten avataan nää kohta. Tää on Sofian tää lahja, niin tätä mä en avaa. Joo. Mut mä avaan tän mun oma. Mut tässä on, tai itse asiassa tosi siisti, tässä on 718 Cayman GTS. Pienoismalli. Ja tää on tismalle ja identtinen spek mun auto, eiks niin? Kyllä. Tää on aika makea. Onks tää 992 GT3? Ei ku, no 911 GT3 lukee vaan tossa, mut on niin pimeä. Kyllä se taitaa olla 992, ihan uusi. Pitää katsoa, kun avataan. Joo. Vai lukeeks täällä? Ei tässä taida lukea. 1 of 402. Joo. Eiks näitä oo tehty enempää? Ei. Oho, tää on harvinainenkin. Oh. Nice. Minichamps. Kyllä. Aina tekee vaan jotain tämmösiä limited edition-syyttä. Joo. Nice. Katsoinko sä muuten ne pesuhommat? Onks ne sun vielä tallissa? Joo. Hyvä. Mitä sä tarvitkaan? Onks ne tallissa? Juu, mitä sä tarvit? Mä tarvin sen sudimiin, sä pystyt, joo, se nahanhoitoaine, joo, se suti pelkästään, mulla on se aine, joo. Ja sitten se millä sain niitä muoviosia tummemmaksi, niin joo, se, ja sit sulla oli siihen se sieni. Joo. Niin ne mä tarvisin. Okay. Koska mulla ei ollut niitä sieni. Mun mennä sit noin saa kyllä. Ei kun saa sen tolle. Oi vitsi, tää on hieno. Mun pitää laittaa tää, tiiätsä, niinku aika monella on silleen, että auton siinä jossain siinä kojelaudalla. Tää onkin siisti. Korilla kiinni. Mun mielestä nää vanteetkin on samat kuin mulla. Arvaa mikä tässä on eri. No. Tää on GTS 4.0. Aivan. Koska, tai 4.0, kun se näkee tuosta putkistosta, no kamerassa sitä enää. Joo. Kun mun GTS on ne 2 putkia niin siinä kesken. 4.0, eli siinä on se 4-litrainen kutoskone, no, niin siinä täytyy, on... Täytyy tilaa uusi. Ihan paskalla. No ei vaan. Suoraan vaan roskiin. No ei todellakaan. Mut se olisi kiva, että olisi kaikista autoista, mitä on ollut, niin joku tämmönen samanlainen, tietysti. Joo. Niin kuin joku Fiat Punto, millä ajelit tänne. No siitä ei ehkä tarvitse. Mut apartisti niinku eteenpäin. Joo. Sille ei voi olla. Sitten on Miikalle kanssa, mutta Petri ei ole vielä Miikalle kerennyt antaa. Mutta oikeastaan edellisessä videossa niin näitte tämän Miikan auto. Katsojat. Panamera 4e Hybrid. Onko sä tilannut omista autoista? Onko sä omista autoista tilannut? Joo, mulla on Lambosta. Lambosta? Sitten 15 muuta pitäisi vielä tilata. Joo, mulla on tuolla noin Lamborghini. Mullakin on Aventadoria joku 12. Niin.
Kaikki mitä sä oot ostanut. Mielenkiinnosta katoin. Niin Chip-tuningi.fi. Joo. Mäkin katon aina sieltä, kun siellä näkyy niin hyvin eri malleista, tiedätkö, että paljon mihinkin saa perustaa Stage 1. Niin. Ja sit tossa on niinku Stage 1 tuohon Lamboon. Niin se on, siis mursi. Joo. Se on 665 heppaa. Ja sit... 665 ja nyt siinä on 640. Joo. Se ei siinä vielä mitään, mutta Stage 2 on 700. No tekeekö sillä mitään? Tai siis mä ymmärrän, että jos sulla tulee Aventador tehtaalta 700 heppaa, niin sit se on niinku ihan ok. Mm. Mutta jos sulla on mursialaku tai Aventador, niin haluatko siihen 50 tai 100 heppaa lisää? Tuoksi siihen mitään niinku lisää? Niin, toi tuo niinku 60 heppaa. Niin, että onko niinku, se mitään merkitystä? Ei. Niin. Ei. Mut haluat siltä... Kunhan vaan mietis. Mietis. Ja mitä sä katsoit, Helkätte? Joo, Helkätte katselin. Kun mulla tuli ahaa elämässä silloin, kun mä viimeksi ajoin sille. Niin mä mietin, että miksi se on niin jotenkin laiskan tuntunen. Se johtuu siitä, että koska niihin tulee kaksi avainta. On normiavain ja sitten on punainen avain. Punaiselle saa kaikki tehot. Joo. Ja normiavaimella sulla on vaan 500 hevosvoimaa. Vaan 500 hevosvoimaa. Laiskan tuntunen 500 heppää. Jep. Niin. Joo. Eli sä haluat Helkätin? No ei, siis kyllä mä ottaisin sen. Mä en ottais sitä. No, se ei vaan se ei vaan mun tyylinen auto. Ei, kun sä tykkäät muistuttaa. Joo, en mä kyllä jenkkiä auto varmaan itse. Niin, niin, kyllä mä ymmärrän. Mut sulla on ollut noita jenkkiä muutenkin. No ihan hauska. On, siis ei niissä mitään. Mä ajoin joskus semmoista Corvettea, mä en muista mikä se oli, mutta se oli niinku... Mikähän se voisi olla? Se oli semmoinen C5 vai 6. Siis sille, että se näyttää jo niinku aika modernilta. 6. Ja hyvän näköinenkin jo. Kutonen. Joo, kutonen vissiin. Ja se oli kyllä huikea silleen, että no olisi se semmoinen vähän semmoinen muoviauto, mutta sitten äänet ja kaikki, niin se oli aika siisti. Niin, eikö se ollut se keltainen? Keltainen. Joo. Ah. Joo. Se oli kiva. Joo. Siis silleen kiva, sitten kun se hinta on joku, mitä se on, 40 tonnia. Tai jotain semmoista tietysti. Niin, oikeasti niin kuin hyvä auto siihen näin. Ja mulla oli semmoinen. Joo. Ja sitten kun ne kuulostaa hyvältä näin. Jep. Ei ole aika huono. Siinä oli kans putki vaihdettu. Sitten sen sai napista ne lapat auki sieltä. Aina miinus oli se, että se oli automaatti. Se on vähän. Sekin oli automaatti, muistaakseni. Joo. Pilputikkenillä on se yksi GTR siellä myynnissä, jossa on Switzerin P800 setti. Joo, mä katsoin. Mulla on pakko myötä. Mä itse asiassa kattelin GTR:ää yksi päivä. Mä kattelin tänään. Mä kattelin niitä eilen vai toissapäivän. Ja mä kattelin niitä vähän siihen sävyyn, että... Vois mä oikein ostaakin. Niin. Joo, ihan oikeesti. Mutta mä mietin sitä, että ne GTR on nyt Suomessa tosi kalliita. Kun yhdessä vaiheessa siellä oli 70 tonniakin oli joku GTR. Se oli vielä mun mielestä niin kuin aika vähän ajettua tälleen. Nyt siellä kaikki lähentelee 100 tonnit, ne on aika kalliita mun mielestä. Niin kuin vanhaksi GTR 100 tonnia on mun mielestä aika paljon rahaa. Niin jostain vuonna 2009. Niin 2009 GTR 100 tonni. Tai 90 tonniakin ihan liikaa. Ja. Niin pointtina se, että kun Saksasta sä katsot GTR, niin siellä on halvemmat joku 45 tonnia. Ja ne on samat, mitkä myydään Suomessa niin kuin 90 tonnia. Jep. Niin tuleeko niihin mukaan 45 tonnia veroa? Katsotaan. No mä katsoin yksi päivä ne Trafin ne, tiedätkö, ne listat. Niin sieltä löytyi tosi vähän GTR:iä. Ja kaikki mitkä löytyi, niin ne oli uudempia, niin mä en pystynyt niinku vertailemaan sitä. Okay. Niin. Mulla on kyllä vaikea uskoa, että jos tuo 2009 vuoden GTR, että siihen tulisi mitään 40 tonnin veroa. Se, niin. Vai mitä luulet? No se voi olla, no hetki pieni. 20 tonnia vero. Niin näin. Näin tää sanoo. About. Joo. Ostat? Ostat. 55 440 euroa. Kyllä. 2009 ajettu 50 tonnia. No niin, eli vielä pienemmät verot, koska mä katsoin äsken 2011. Ei huono. Ei huono. Mä annan nyt mun joululahjan sulle. Okei. Okay. Se on täällä autossa. Ei se ei ole se. Otas noin vähän. Ai teillä on useampikin matta. Joo, siellä on kolme mattoa. Lidlin lenkkarit. Ei vitsi, ne on kyllä hieno. Mut hei. Kiitos. Ne on yhden koon liian isot. Koska mulla ei ollut 4/3. Joo. Mutta mä koitin itse näitä nopeasti eilen. Ja mulla on 4/2 jalka. Eikä noin nyt, mulla oli villasukat jalassa. Eikä noin nyt niin isolta tuntunut. Joo. Mä veikkaan, että ne saattaa olla sulle ihan hyvät. Okei. Okay. Kiitos tästä. Ole hyvä.
No musta on hieno. Otan tämän kautopesukengistä. Tai sitten me voidaan mennä ensi vuonna olympiaterminaalille sille, että molemmilla on Lidlin kengä. Todellakin. Hora, että käydäänkö tallissa? Joo. Vaihtan noin ehkä tänne. Se on kyllä hieno tää super. Niin itse asiassa mun piti nyt tätä nopeasti vähän kuvata. Koska ihmiset varmaan miettii, että mikä tää on, niin tää on Legacy. Se oli siinä. Se oli siinä. Mikähän vuoden tää? 2008. Joo. Tää on ihan hyvä. Tää on tosiaan STC Car Centeriltä lainassa. No, sattuu vaan olemaan lainassa meikäläisen. Tää on nelivetoni, niin tää on tosi hyvä ollut talvella. Mietit, että auto maksaa joku 6,5 tonnia. Ja mä oon ajellut tällä niin kuin nyt tässä varmaan pari viikkoa. Ja ihan hyvä. Et niin kuin ei se... Niin siis oikeesti perushyviä autoja saa oikeesti aika halvallakin. Mut sit on meidän kaksi, jotka on aina... Niin. Mut en mä tiedä oikein, ei tässä mitään... Siis varsinkin niin kuin talvella arvostaa nelivetoa. Sitten meidän golfikin talvella, niin se on vähän, tiedätkö, se on vähän niheä. No mutta tämmönen. Mä laitan tää speksejä tähän ylös, koska... Mä en itsekään tästä autosta tiedä, mulla ei mitään haju paljon, tässä on hevosvoimia. Olisiko kaksipuolikas, mutta ajettu joku 2,80. Ja tää on tosiaan STC Car Centerin myynnissä, niin jos joku katsojista etsii tämmöstä Subaru, niin kannattaa tietysti tääkin tsekkaa. Toki tää on nyt mulla ajossa, mutta ottakaa sinne myyjien yhteyttä, niin mä tuon tän paikan päälle. Mut no joo, semmonen. Näytettiin sekin nyt nopeasti tässä samalla. Kerras katsoa Lambo. Värit menee. Joo, värit menee niinku yksi yhteen ja sit muutenkin tää Lidli ja Lamborghini, niin ne on aika... Se muotoilu on aika samanlainen. Joo, ja molemmat on tämmösiä premium, niinku luksusjuttuja. On. Joo. Onks Lambosta akku tyhjä? Joo. Nice. Joo, tätä kuvimmilla... Mä en ollut viikkoa käynnistänyt ja sit me lähdettiin reissuun viikoksi ja tultiin takaisin, niin se oli imassut sen sitten. Mut semmoista se on tää Lambo-elämä. Semmoista se on Lambo-elämä. Mm. Onks ovet auki? Taitaa olla jo. Joo. Okei, sitä nyt kauan, kun mä täällä kävin. Ei. Kävin viimeksi, mutta... Kyllä tätä aina pitää vähän näyttää. Mutta kyllä. Joo, täällä se on. Ja, no sä et nyt tietenkään Lampulla talvella ajon. No ei. Ihan ymmärrettävä. Pitäisiköhän ajaa. Miks sä tosta nastaren käyttä? Niin vois ostaa, joo. Olis kyllä aika läppä. Sitten... En mä ehkä halukkaan laittaa jalkoita. Milloin sä otat ajoa? Sit kun on lumet sulanut. En mä varmaan sit oppineena viime vuodesta, viime kesästä kevään. Sitten kun, eli milloin sitten, sit kun on... Sit kun ei ole enää kiviä tiellä. Niin just. Kun ne on vähän putsailtu. Koska tämähän tuli silloin. Ai se, vai ooo. Ei, toi joo. Ootas, mistä mä näkisin? Tästä varmaan eli pari kiven iskelmää tuli viime vuonna. Tänä ei kun vuonna. Tänä vuonna, siis sori, nyt eletään vielä 2021 vuotta. Mitä oikein miettii, mikä puhuu. Joo, mäkin on ihan pihan. Niin, mä oon pari aika isoa kiveiskenä. Jep. Mä veikkaan, että tuulilla se vaihto, joka on halva homma. Ei. Mut ei se mitään. No, se on semmoista. No, mut noin saa vielä korjattua, kun näin jättää. Alright. No niin. Sitten tossa on toi S3. Niin, no tämmönen. Itse asiassa siinä saunaklonkku-videossa, eli edellisessä videossa, niin... siinä me vähän puhuttiinkin tästä S3:sta. Mut tämmönen on tullut kans. Tää on teidän niinku kauppakassa. Jep. Onks tossa hyvät äänet? Ei. Ei. Tosi hiljaa. Vaikka neljä ulostuloon. Pitäisi olla vähän jotain pikkua ääntä. Niin, mä just kattelin itse asiassa, että siihen saisi ihan hyvin 440 heppaa. Niin, softalla. Ja putkistoja. Tuossa on 2-litrainen, vai 2,5-litrainen? 2-litrainen turbo. Mutta toisaan tämä aika raju. Softalla tulee vaan, onko se nyt 360 heppaa, mutta täytyy putkisto vaihtaa ja ilmanottoa ja välijäähdytiin. Ja niin just. Meinaatko sä tehdä jotain? Ehkä. Siinä vaiheessa, kun sulla tulee tylsää, niin kyllä se varmaan niin. No joo, mutta perus musta Audi S3, mun mielestä noin on kyllä kivoja autoja. Tosi hyvä auto on, joo. Joo. No joo, ehkä me jossain vaiheessa kuvaillaan sitä enemmän, mutta ei nyt tässä. Ja se oli 2015. Joo. Niin se on ihan hyvän näköinen varmaan sisältäkin. Joo. Näkyy. Mä niin, mutta tulee avoin. No ei se mitään näkyis, ei kyllä näy varmaan. Ei. Niin no. Ei näy yhtään, mutta no joo, siis hyvän näköinen. Basic. Basic. Rattivaihteet löytyy. Ja tässä on S-Tronic-laatikko. Joo.
Mutta tässä on sitten vuoden 2021 Stiga kombi, 85 ruohonleikkuri. Tää on käynyt. Mäkin tuota lääniä on tossa. Koitin käsipelillä, mutta mun meni hetkinen, 16 tuntia leikkaa. Oikeesti? Joo, se oli vähän paskaa. On tätä käytettykin. Oh. Pitää sitten pestää ja varmaan laittaa joku pinnot. Ruohonleikkuri pinnot. Peseekö sä tän jollain snowfoamilla kanssa? Vähän mietin sitä, että pitäisikö nämä kaikki Stiga jutut ottaa pois, teippaa tää sama harmaaksi kuin toi. Joo, ja laittaa Lambon logo. Niin, mutta jos se olisikin custom logo ja siinä lukisi Lamborghini. Joo. Aika hyvä idea. Ja teippaa samalla värillä, eikö niin? Ja sitten vanteet pitäisi varmaan vetää mustaksi. Niin. Mustat vanteet, sitten harmaaksi teipata, Stiga-logot pois. Jep. Joo. Ja ehkä joku kuppipenkki. Kuppipenkki olisi itse asiassa ihan loistava. Vitsi olisi muuten siisti oikeesti. Tiedätkö, joku, no, se voisi olla ehkä joku Rekaron. Tai en mä tiedä mikä, ihan sama mikä. No, varmaan Rekaron. Ei varmaan halvimmat kuppipenkit paljon maksa. Mä en ole kyllä ikinä katsonut. Ei nyt varmaan ihan mahdottoman paljon voi maksaa. Ei Hei vitsi, se olisi muuten hauska ruohonleikkuriprojekti. No varmaan johonkin saisi. Se olisi hauska, sit saisi hyviä videoitakin. Niin. Ruohonleikkuriprojekti. Niin, katsojat voi kommentoida, että pitäisikö tää tuota. Niin. Niin. Kommentoikaa alas. Paljon tässä on teho? 14 hevosvoimaa. Pitäis kyllä lastuttaa varmaan. Entäs putkista? Kuulostaisi jotain? No kyllä sit jotain ennen kuin. Eikö tää bensalla käy kuitenkin? Joo joo. Tää pamahtaa kivasti, kun tota, jos ei sammuta tosta avaimesta, vaan nouse, kun tässä on toi tunnistusjuttu. Mm. Nouset pois, niin se kuulostaa ihan kiväärin laukaukselta. Oikeesti? Pamaus. No ei vitsi, tästä tuleekin hauska. Siinä on osa syy, miksi mä en oikein kuule mitään enää. Joo, semmonen. Joo. Tuossa on ensi vuoden heiniä. Eiks niin? Joo. Alright. Mä tuun sit kuvaille. Sulla on näitä menopelejä riittää. Joo. Sit on tämmönen. CPR 1000RR. Joo, mä en näistä tiedä mitään. Ja yritän pysyä näistä kaukana, koska siinä vaiheessa kun mä innostun näistä kaksipyöräisistä ja lähden ajaa, niin se on henki pois aika äkkiä. Tai kortti. Niin, tai kortti. Mm. Joo. Semmoinen. No. All right. Mitä meidän piti tehdä? Ai niin, mun piti ottaa sulta ne pesuaineet. Sä halusit sen sudin. Joo. No niin, mä tulin takas kotiin jo. En jaksanut mennä parturiin. Enkä myöskään katsoa Porschea. Mä jäin Petrin kanssa aika pitkäksi aikaa hypiseen. Autoista, ylläri. Nyt tosiaan mä editoin edellisen videon, mikä on tätä videoa ennen tullut luultavasti, niin mä editoin sen loppuun. Sitten mä ehkä aloitan tämän videon editoimista myöskin. Nyt mun pakko syödä ekana, hirveän nälkä. Mutta tosiaan sitten editointihommiin. Ja sitten on vähän muitakin juttuja, mitä pitää koneella vielä tänään tehdä. Ja siinä aika lailla varmaan meikäläisen päivä sitten. Ei siinä ihmeempää. Ja illalla tulee tosiaan, ellen ihan väärässä on, niin suurena Star Wars-fanina tätä oottanut pitkään, tulee Book of Boba Fett-sarjan eka jakso. Disney Plussa, niin se on pakko ehdottomasti katsoa. Mutta joo, nyt safkaa editointihommiin. Pistetään video YouTubeen. Niin sitten vähän lisää hommia vielä tietokoneella ja tämmöistä. Onko se vihainen? Ei siellä ylhäällä ole mitään. Mä tiedän, että sä haluut sinne, mutta siellä ei ole mitään. Ei ole. Itse tehty lohikeittoa, nams nams. Mä en kyllä itse mitään tämän eteen tehnyt, mutta ei se mitään. Se vedään tämmöistä lounaaksi. Lasin vettä totta kai. Sitten editointihommi. Muistakaa myös tilauskanava. Pistäkää myös Miikan Instagrami seurantaa. Laita tähän sentäänkin. M-Koltsi. Petri. Petri. Mun. Karsvit Robert. Ja mun YouTube ehdottomasti seurataan. Niin pysyt. Alright. Nyt on tämän päivän hommat tehty. Sain tosiaan laitettua video YouTubeen. Kerkesin tätäkin videoa itse asiassa editoimaan jo yllättävän paljon. Tuli vähän siivottuukin. Ja sitten tehty muita hommia koneella. Niin ihan hyvä lomapäivä ollut. Silleen paljon saanut aikaiseksi. Tämä jää tosiaan tämän vuoden viimeiseksi videoksi. Iso kiitos kaikille katsojille, jotka olette tänäkin vuonna mun videoita jaksanut katsoa. Ensi vuonna tulee totta kai paljon kaikkea uutta ja mielenkiintoista mun kanavalle.
tässä kohtaa mä haluan toivottaa kaikille oikein hyvät uudet vuodet. Olkaa varovaisia rakettien kanssa, älkää ampuko itteenne silmään, muistakaa käyttää suojalaseja. Kommentoikaa tässä alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös, muistakaa myöskin tilaa mun kanava. Niin pysytte aina ajantasalla, kun me laitetaan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte. Nähdään ensi vuoden puolella. Moro moro! Joo, ei. Joo. Mitä mä sanon?